Haluaisit saada yhtä vahvan ja nätin etukyykyn kuin mulla on? No siihen sun täytyy ehkä tehdä vielä jonkun verran töitä, mutta tässä on 3 vinkkiä, millä sä voit parantaa sun etukyykkytulosta. Ensimmäinen on lonkan alueen vahvistaminen. Kun me etukyykätään, me halutaan istuutua tänne lonkkien ja polvien väliin, jotta me päästään syvälle ja meillä pysyy ryhti hyvänä. Ja sitä varten sun kannattaa harjoittaa lonkan liikkuvuutta ja voimaa, erityisesti ulko- ja sisäkierrossa. Toinen asia on huolehtia meidän selän kulmasta. Eli kun me mennään kyykkyyn ja noustaan sieltä ylös, meidän selän pitäisi koko ajan olla pystyssä. Se ei saa pyöristyä eteen, eikä meidän pylly saa nousta täältä taakse. Tätä on hyvä vahvistaa esimerkiksi tekemällä stoppietukyykkyjä tai pinnaetukyykkyjä siten, että se selkä pysyy koko noston ajan hyvässä kulmassa. Eli jos se alkaa pettämään, niin painoa pois. Kolmas juttu on yläselän vahvistaminen. Eli useasti käy niin, että yläselästä loppuu pito ja voima ennen kuin jaloista loppuu, ja silloin se kyykky näyttää tältä. Sitä vahvistaakseen kannattaa tehdä yläselälle muun muassa soutuja, mutta sitäkin tärkeämpää on tehdä esimerkiksi räkkipitoja, selän ojennuksia siten, että oikeasti ojennetaan sitä yläselkää ja pitää arjessa ryhti hyvänä. Ja jos sä haluat lisää vinkkejä niin painonnostoon kuin ylipäänsä salitreenin kehittämiseen, niin nappaa tää tili seurantaa.